Creative Commons osaamismerkki käsittelee tekijänoikeuksia verkossa, ja tekijänoikeusrikkeet taitaa olla niitä maailman yleisimpiä rikkeitä, mutta opettajan tulisi työssä osata huomioida nämä Creative Commonsit ja copyrightit. Tiiu, miten Creative Commons-merkki liittyy DCOMP-edun viitekehyksen taitoihin? Creative Commons liittyy DCOMP-edun viitekehyksen digitaalisiin resursseihin. Ja tämä merkkihän käsittää nimenomaan tekijänoikeuksia ja lisenssejä, jotka toki voivat liittyä muihinkin viitekehyksen alueisiin. Ja tässä nyt on kyse olennaisesta osaamisesta silloin, kun opettaja käyttää toisen tekemää aineistoa tai jakaa omaa aineistoaan verkkoon. Eli täytyy ymmärtää, mitkä lait asiaa säätelevät. Ja mitä nämä Creative Commons-lisenssit ovat, niin niitä on tietenkin vaikea muistaa, mutta niistä voi sitten aina ottaa selvää kotisivultaan. Eli jos näkee CC-kirjaimet, niin tietää, että kyse on juuri tästä asiasta. Ja miksi tämä on tärkeää? Materiaalituotanto, sisällöntuotanto voi olla toiselle elinkeino, ja silloinhan emme voi ihan ilmaiseksi käyttää sitä hyödyksemme. Eli tämä on se ydinasia, miksi nämä lisenssit ovat nyt nousseet niin keskeiseen asemaan. Ja arjessahan tämmöinen jakamisen kulttuuri on jokaiselle opettajalle, opiskelijalle, oppimiselle ylipäätänsä eduksi, että jokainen opettaja ymmärtää, että tuhannet ihmiset saavat aikaan enemmän ja monipuolisempaa opetusmateriaalia kuin yksi yksittäinen opettaja. Jos kaikki toimii samalla tavalla, että edes silloin tällöin jonkin verran jaetaan omaa tuotantoon, niin se edistää sitten muitakin opettajia ja oppijoita. Ja parasta tietenkin, jos et se mahdollistaa vielä se yhteiskehittämisen, että yhdessä kehitetään pikkuhiljaa paremmaksi ja laajemmaksi sitä materiaalitarjontaa sillä oletuksella, että sitä asiallisesti käytetään sen mukaan, miten sen materiaalin tuottaja on toivonut, että sitä käytettäisiin.